Terve. Kiva taas nähdä teitä. On pahoin siitä, että mä en nyt tuu tekee 10 tilaa spessua, valitettavasti. On hyvin pahoin siitä. Mulla ei oo valitettavasti mitään suunnitelmissa tällä hetkellä. Paitsi part 2 tästä, part 2 Satisfactorista. Ja niin. Itse asiassa se on ainoa asia, mikä tällä hetkellä meillä on. Tai mulla on suunnitelmissa. No tuonne sais kattoo, mutta no okei, ei se oo yhtään mitään siellä jutus list. Ja mä justiinsa sain jumpscarein tolta. No tää ei oo yhtään kivaa. Ai kauhea, miksi mulla on äänet ihan täysiä tällä hetkellä. Ja taas toi musiikki paivaa kuin mikäkin. Okei, me tullaan nyt tämä seuraavaksi tekee. Ja tehdäänkö me tää? Tier 2, mitä mä siellä Tier 2? No me tehdään tämä. Hell yeah. Okei, ja siis meidän suunnitelma tänään on se, että voitko please lopettaa please stop. Lopeta. Kiitos. Okei, siis se mitä me tuolla tekee on nyt päivitetään tätä tässä näin. Mutta meidän pitää itse asiassa mennä ihan ekana tonne meidän rautaa. Mä oon pahoin siitä, että mä taas puhuin ihan jäätävän hiljaa. Mä sain muutama kommentti viime videolta. Ja niin. Ja tälleen näin. Mä sain muutamia kommentteja viime videolta. Siitä, että mun ääni ei kuulunut kovin hyvin ja mun taustalla kuuluu jotain outoja ääniä. Siitä asiasta niin mä oon hyvin pahoillani. Mä en tuu tekee sitä nyt taas. Ja tälleen. Koska mä en tuu tekee sitä taas. Okei, onks tää päällä? Tää ei oo päällä. Okei. No niin. Siis se mitä me tullaan tarkkaan ottaen tänään suuremmiksi osin tekee. Itse asiassa me poistetaan tää tästä näin. Ja tajusin se, että meidän pitää itse asiassa poistaa tääkin tästä. Vai pitääkö? Eikö kyllä pitää. Shit. Ei poista se. No niin, ei tämä. Sama niinku tämä. Me tullaan siis tänään. Mä aletaan rakentaa 2 tällaista. Mitä kuinka kaukana tää on? Ei toi oo ihan tarpeeksi kaukana. Ei kun hetken, tää on vähän vinnas. No joo. Se mitä me tullaan tänään tekee on aika simppeliä. Me rakennetaan. Mut me tullaan nyt sormiksi osin tutkimaan. Tässä videossa me tullaan ne muutamat jutut. Mut suurimmiksi osin tää on vaan sitä, että me parannellaan nyt tää meidän tehdasta. Mietin, että viime videon jälkeen, että haluatteko se niinku, että me tehdään silleen, me aina pelataan 1 peli loppuun ja sit me vaihdetaan vai me vaihdellaan sitä peliä. En oo ainakaan vielä saanut mitään kommentteja siihen vastaukseen, joten no, kai mä odotan niitä vielä. Ja siinä viime videossa mä katsoin aika monta asiaa ja unohdin sensoraa muutamia huonoja sanoja. Se oli mun vika oikeesti, mä oon hyvin pahoillani siitä. Mun ei ollut tarkoitus tehdä niin. Tai enemmäkään toisin sanoen sanoin niin monta huonoa sanaa. Mä saatoin ehkä ylireagoida siihen, kun meiltä loppu toi sähkö. Joo, musta tuntuu ihan täysin silleen. Mä vähän reagoin silleen.
Niin. Uusin, en mä tiedä. Aivan sama. Se mitä mä tuon tänään suurimmaksi tekee on vaan ensimmäiseksi tämä. Me tullaan saamaan nyt meidän nämä kaikki jutut rakennettua. Ja niin, koska me tarvitaan niitä. Tietysti, of course. Ja sitten me tarvitaan niinku toinen tällainen, joka pitäisi tuon niinku tähän. Musta tuntuu siltä, ei riitä tohon kyllä ne varat. Joo, ei. Kyllä me loppu pleitit. Me tarvitaan näitä aika paljon nähtävästi. Eli siis mä sain kommentin yhdeltä meidän tilaajalta, että sanoi, että pelasit Trailmakeria. Mä voin pelata Trailmakeria. Mä en kyllä itse asiassa tiedä, miksi mä edes mainitsin tän. Musta tuntuu, että puoli, joka tästä edes kiinnosta yhtään. Mä tiedän sen. Ja nyt. Mut siitä puheen ollen. Niin. Niin. Please ehdotelkaa noita pelejä, mitä pelattais, koska onks tää koko juttu vaan? Ai että, tietystihän meiltä nyt tietystikin tuli nyt joku. Mikä probleema teillä aina pitää olla näissä joka ikisessä videossa? Tämähän on... Toi on se mitä mä luulen, että tapahtui. No kai me yritetään riistartata tän niin kauan kun pystytään. No okei, se ei toimi. Tänne pitää rakentaa toinen. Ja mulla on niitä materiaaleja rakentaa toista, no. Tää tehtäis käyttää enemmän sitä sähköä, mitä me voidaan luoda. Joka ei ole hyvä juttu. Tää voi syöttää bensaa, what? No, me ei tule ikinä käyttää sitä juttua. Joten me tullaan vaan työtää suhun nyt bensaa. Vasta nyt tajusin, pystyykö tohon edes connectaa nää asioita? Suhun pystyy. Ja kato, tohon no voi. Näin. Nyt me voidaan mennä ja aktivoimaan tää toinen näistä meidän jutuista. Että me nyt saadaan tehtyä tämä. Päälle siitä. No toi vähän. Paitsi, että meidän kyllä kannattaisi ehkä varmaan rakentaa nyt aluksi enemmän näitä. Paitsi, että meillä ei ole putkia. Ja tässä olisi hyvä kiinni. Rakentaa enemmän noita. Ja sitten niinku, siis kuinka niitä, myös kolme niitä juttuja, joita tehdään rakentaa. Me käytetään, ja laitetaan niin kolme menemään koko ajan ilmassa. Ja kertaa ihan paikalla tähän. Se tullaan kyllä. Itse asiassa kyllä tehdään johonkin. Tähän voisi olla hyvä tehdä. Turhaa tehdä. Mun aivot sanoo eri tavoilla, että olkaa hiljaa siinä. Tämä ei oo turhaa, tämä on hyödyllistä. Jos mun aivot sanoo niin sit se on hyödyllistä. Eli se on hyvä. No kun arvaa tota ei voi yhdistää tonne, no ei niin, patsi tonne voi.
Nyt yritetään sut. Ja sut. Ja laitetaan nää päälle. Ja siis nyt siis mitä tää tekee on, tää antaa näitä ja se jakaa näille molemmille näitä. Me tullaan laittaa tonne ennen pitkään enemmän nyt. Ja mitäs me nyt tarvitaan enemmän? Me emme tarvii kuparia. Mut mitä me tullaan tekee tolle kuparille on se, että me itse asiassa mä haluaisin pausettaa valitettavasti tän meidän production linein nyt hetkeksi. Koska mä tarvitsisin vähän sen meidän hyvin tärkeä. Miksi tää on näin kaukana? No joo. Jos se on niin kaukana, niin sit se on noin kaukana. En kyllä tiedä miksi mä laitan se oikeesti noin kauaksi. Ei herra edes. Miksi se on noin kaukana tästä? Tohon noin. Sitten me tehdään näin. Ja sit me... Ai niin, me ei ole tietystikään noita. Shit. Mutta mä palautan tästä muutaman mukaan. Okei. Mä tuun vähän vähemmän sitä mikkiä. Mä en oo varma, mä niin toivon, että te ootte kuullut mun äänen hyvin tässä videossa. Jos ette, niin mä oon pahoittelen. Todella puhuta hetkinen. No. Mä oon noin kauan ollut näin kaukana tästä meidän mikistä. Ai että. Mä toivon, että teidän ei oo tarvinnut laittaa teidän ääniä ihan täysille. Mä oon hyvin pahoillani, jos teidän on pitänyt laittaa teidän äänet ihan täysille sen takia, koska mä oon puhunut niin hiljaa. Mä oon todella pahoillani tästä asiasta. Tää ei ollut tarkoitus. Mä voin nyt sanoa, että se oli oikeesti. Katsotaan, miten sähkö on menemässä. Ihan hyvin. Eikö niin, mä katson täältä, kun tää... Joo, meillä on aika paljon. Meillä on riittävästi noita ainakin. Ja nyt me vaan tarvitaan vielä... näitä... muita. Mä haluaisin nyt 100 näitä, että me voitais... Tän on enemmänkin 500 noita. Ja me saatais vihdoinkin tehtyä. Meille... yksi juttu, jota mä en tuu näyttää vielä. Naiset ja herrat, okei, no tää oli jo vähän... Joo. Aivan sama. Ja puup! Ja siitä se lähtee. Ai ettäkö, nyt tulee vähän tuulta naamaa. Tässä vois vähän reistä. Toi on ihan jätö, safety hazard. Mä voin vaan paistua tossa. Okei, siis se mitä me saatiin, niin me saatiin moottorisaha. Mä en tiedä, ootteks te tietämässä, että mihin mä oon menossa tällä. Mut jos te ootte tietämässä, mitä mä oon seuraavaksi tulossa tekemään, niin se on täysin totta. Noin. Nyt meillä on moottorisaha. Ai että, nyt ei kyllä näyttää. No, mistä olisi niinku hyvä kohta tehdä? No niin. Saisiko esitellä? Moottorisaha. Ai että, kattokaa tätä yhtä. Nyt näyttää kyllä hyvälle. Tää ei... Tää ei tee mitään. Tämä... me tarvitaan biomassaa, että... Onneksi meillä oli muutama biomassa vielä jäljellä. No toi ei oo kyllä paljon pensaa. No niin, kattokaapa nyt, siellähän se heiluu. Tiedä, että se on toimimassa jo. Ai että kyllä nyt on hyvä. Mistähän mä aloitan? Katsotaanpa. Miten se vaan posaat? No joo. Mitä me saatiin siitä edes?
Ihan hyvä. No, tietää mitä se tarkoittaa. Me toppu bennessä, voi nyh. Me toppu bennessä. Oispahan jossakin jonkinnäköinen keino, jolla voitais jollakin tavalla parantaa tää. Herra jestas! 1580 voidaan craftata noita. No. Mä tuun nyt kattaa tän osuuden, kun mä vaan rakennan tässä näitä tätä. Okei, mä haluan nyt sen sanoa teille, että tässä kesti hetki. Kun mä tarkoitan hetki, niin mä oikeesti tarkoitan hetki. Mä saatan ehkä niinku lopettaa tämän videon ehkä nyt tähän. Joo, mä tiedän, me ei tehty paljon. Mä oon pahoillani siitä, mut mä lupaan teille seuraava videossa me emme pelaa tätä peliä, me mennään pelaa jotain toista peliä. Tähän jo. Noniin. Eli siis kiitos kun katoit part 2 tästä kun me pelataan Satisfactory. Seuraava video tulee ole mysteeri vielä. Mä en oo ihan vielä varma mitä me tullaan silloin pelaa. Me emme pelaa tätä peliä, koska mä oon pelannut ihan liikaa tätä peliä. Ja niin, joten joo, pitäkää hauskaa. Ja toivottavasti nautitte videosta ja tälleen, niin joo. Momo!